Lapissa kukkii nopeasti. Maaruoho vaivaisohrakin. Tuon usein tuntenut on ras, kun katson tämän vaiheisiin. Miks meillä kaikki kaunis tahtoo kuoltaa ja suuri surkastua suureen? Miks meillä niin on monta mielipuolta? Miks vähän käyttäjiä kan? Miks miestä täällä kaikkialla maatuu, kuin heinästä toiveen tosiaan? Miest aatteen tunteen miestä kaikki kaatuu, tai kesken katkansa. Muualla tulta säihkyy harmaapset, vanhoissa hehkuu hengen aurinko. Meil ukkoina jo syntyy nuori mies. Ja minä itse, miksi näitä mietin? Parhaisen on vanhuuden, miks seuraa käskyä en vietin, vaan kansain kohtaloita huokaillen. On vastaus vain yksi sit aatellessa mieli apeutuu. On lyhyt Lapin huvi ja kakkain kukoistus ja rimu.